kolmoislippaaksois tulti avaa kevyesti tämän ohjelman. Saksi hyppy siirtymän kautta kolmoissalkoviin, joka on sekin korkea ja puhdas. Myös kolmoistulppi tulee puhtaasti. Hieno alko Sofialla. Ja lisää tulee kolmoisritti. Tyylikkäästi hyvissä asennoissa Sofia teki vielä musiikkiin kauniisti istuen tuon taivutuspiruetin. Sofia pääsee tuosta epäonnistuneesta toisesta kolmoisflipistä jatkamaan. Pieniä vaikeuksia akselin alastulossa. Ja vielä yhdistelmä. Yleisö siivittää Sofian menoa tässä vauhtiaan kasvattavassa askelsarjassa. Koreografisen liikesarjan päätyttyä tässä vielä ohjelman päättävä yhdistelmä piruetti. Vaikeinen variaatioineen. Hyvä Sofia. Hän on aiemminkin osoittanut olevansa kylmähermoinen kilpailija. Ja alun kolmoishyppy onnistumiset olivat upeaa katsottavaa. Tässä kolmoisflip kaksoistulppi yhdistelmä. Varma suoritus, samoin kuin tässä kolmoissalkko, josta hän jatkaa alastulokaarelta suoraan hienosti siirtymisiin. Jälkimmäinen flip, kolmoisflip, siinä epäonnea. Mutta vielä kolmoistulppi, kaksoistulppi loppupuolelle. Ohjelman puolivälin jälkeen tehdyistä hyppyelementeistä saa pienen lisäkertoimen.
Sofia on siirtynyt valmentautumaan Italiaan ja tässä hän on Taitoluisteluliiton valmennuspäällikkö Satu Niittysen ja oikealla istuvan nuorten olympiavalmentaja Nuria Piragovan kanssa odottamassa näitä pisteitä. Hän rikkoo vapaa-ohjelmassa 100 pisteen rajan, 132, yhteispisteet 147, 41. On syytä hymyyn. Hienoa, Sofia. Hollanti.